No niin, nyt oli pakko nöyrtyä totuuksien edessä. Vaikka lapsi on nyt taas kyydissä. Niin mä laitan lapsen Nikonin tohon kiinni. Onneksi on veden kestävä. Nää on vanhoista, tai no, rumputelineestä. Mä en tarvi sitä tällä hetkellä. Ja kännykkää mä käytän nyt sitten kännykkänä, minkä mä laitan tonne. Kännykkä ei ole vedenpitävä. Niin ja pääasiallisen videoin niin mä nyt sitten teen tällä, mikäli tämä vaan toimii. Tää mun nykyinen keksintöni. Edelliset versiot on niinku tärisseet ihan liikaa. Siis niin, että niitä ei ole voinut katsoa, ei yhtään. Niin. Mä lähden nyt tästä eteenpäin ja katsotaan, miten toi sitten toimii.